No niin, monesta vaan YouTubessa on täällä jälleen kerran Darksiders 2 ihmeessä maailmassa ja jatketaan tähän, mikä jäätiin, eli mennään tänne kadonneeseen temppeliin katsomaan, mitä täältä löytyy. Ja täältä löytyy tämmösiä rottia. Oho. Tuosta ja... Oho. Se pääsi yks lyömään. Au. Ei saa selkää lyödä. Noin. Sitten oli chesti, niin katso mitä täältä löytyy. Viikate ja Oossa on inventori vieläkin. Aha, eli mä en nyt löytä niinku jo parempia viikatteita sillä normidroppeina. Kiva tietää. No, otetaan se käyttö. Tota mä en halua vaihtaa, koska mä oon kiintynyt tohon. Noit mä haluan käyttää, kun meillä on vähän OP:t. Tuolla on löytynyt vähän parempi. Vähän paremmat hanskat ehkä. Onko muka? Tota critical. No, thorns. En tiedä mitä tekee, mutta... Ja sama. Joo. Ja kyllä, näin on. Mitäs täällä keskellä on? Kun toi meidän harakka istuu täällä. Ei varmaan mitään. Mennään ylös. Ylös mennään katsomaan, mitä löytyy kadonneesta temppelistä. Joka kyllä näkyy ihan kartassa, ettei se hirveä kadonnut ollut. Mut jos se on menetetty. Tää meillä on taas tämmönen kaveri. Jees, tää varmaan pystyy rikkoon näitä. Arvasin oikein. Sit sä jäät siihen chillailla loppuelämäksessä. Onneksi olko. Hyvä tehtävä tollakin. Joo, mä oon avain täällä. Noin ihan kolikoita. Häirittämä. Tuosta löytyy tommonen jännä vihreä juttu ja täällä on jotakin jännää. Aha. Apua. Meni tiputtaa sitten jonkun ihmeen korruptiolasti mun päälläni. Au. Au. Au, au, au. Apua. Sit se taas tiputtaa jotakin. Voisiko se onnistua tällä hetkellä? Kyllä. Elikkä nyt saatiin tuo viimeinen, tuo Shaman's Crafti, tuo juttu. Carvenstone. Joka oli hyvä asia. Mä luulen, että noin kannattaa hoitaa sitten pistolilla noin lentohärvelit.
koska se tuntuu vähän tehokkaammalta, kun koittaa huitoista viikatteella. Joka jännän näköisiä nää viikatteet tässä pelissä. Mä veikkaan tonne ylös tosta. Mä muistin, että musiikki on vähän kovalla, niin... Nyt se ei kuule enää ollenkaan. Tossa. Resume. No on se vähän hiljemmällä. Ei hirveästi, mutta vähän. Ja täältä löytyy... Mä veikkaan, että täältä löytyy semmonen construct-juttu, mitä voidaan ajaa. Haiskahtavaa siitä, kun täällä on näin paljon näitä yksittäisiä tämmösiä juttuja. Ja siellä se meitä odottaakin jo. Pari ötökkää on sitä vahtavassa, kun noit pikkukavereita. Tullut on tommonen. Se oli hiiren kakkonen, mistä sukelsi alaspäin ja... Tosta noin. Noissa ei varmaan oo mitään. Täällä on chesti näköjään. Minä olisi taaskaan huomannut, jos olisi kattonut karttaa, mutta... I cannot. Pitäis vaan laittaa kaikkien jaksojen nimeksi jollain. Impossible. Pääseekö tästä ylös? Ei. Ei. Tää on täältä. Ei hirveen tehokas, niin mennään huitoista. Oho, väärä nappula. Mitä sieltä tippu? Joku jännä ase. Noin. Sitten. Mitäkö me tällä halutaan tehdä nyt? Ahaa. Teillä on tämmönenkin skilli. Ja kiva tietää. Ota sä siinä, niin mä käyn tekee sulle sillan nope. Oho. Ei vähän yli. No, melkein päästi. Täällä. Mä en tajua vieläkään, missä tässä pelissä ei ole sprintti. No, kyllä se tuolla hyppimäänkin onnistuu. Saattaa käydä pikkuhiljaa raskaaksi, jos koittaa tuollakin kävellä tai mennä kouluun, niin... Devolte. Jep, tämä on silta. Jaa, musta tuntuu, että me herätettiin jotakin. Osa kai tää tapella hyvin. Niin. Kyllä osaa. Ei sitä tässä mitään hätää. Toista tuolta, noin.
kaikki palasiksi vaan, mitä löytyy. Ah, täältäkin tämmönen jännä chesti. Se löytyy jännästä chestistä. Ah, vaan paljon luuttu. Okay. Tottu se, että Darksiders tossa ykkösessä oli, noissa oli aina kitemettä semmosia skille juttuja. Kitemeitä ei juttuja. Noin. Sitten voidaan tuota toi toinen puoli. Että päästään avaimen luokse. Hei. Nyt on. No, nyt on parempi. Ja tästä. Toi varmaan kuuluu räjäyttää tosta. Vähän tuntui siltä. Tää varmaan laitetaan tästä tänne. Se totta kai herättää täältä jotakin ihmeen vartioita. Oho. Kolmas tuolta nurkasta. Niin joo, mutta nyt on muuten mieleen, että mulla ei ole noita parantavia viikatetta nytten, niin joudutaan välillä käyttää ehkä potioneekin. No, kyllä me pärjätään. Sitten, tää varmaan on. Mitäs mä tän työnnä? Ei kun joo. Nää on oikein. Mennään tänne väliin ja otetaan toi tuosta pois. Noin. Ja sieltä löytyy avain. Skeleton key. Ja sillä avataan ovia, niin kuin avaimilla aika usein avataan. Tai no, ei ole vielä välttämättä vaan lukkoja. Tuonne, no. Sä häiritte, että tää on tässä näin, niin mä laitan takaisin tonne. Hei! Noin. Nyt se on siellä, minne se kuulikin. Tai no sä voisit jäädä vaan siihen. No noin. Jos mä pääsen tässä sitten pois tolle. Ok. Asia selvä, se ratkes sillä tavalla. Se ongelma. Mä luulen, että mä joudun ottaa vielä tuon kaverin tuosta mukaan tänne puolelle. Kun me ollaan vaan saatu toi tosta avattu. Ja se avataan näköjään täältä. Noin. Väännetään vipua. Hieno. Oho. Täältäkin tämmösi. Au. Mä sain just nuijasta. No, siihen aikaa tottuu pikkuhiljaa. Liikahdan, niin kuolet. No, sitten alas ja tänne. Ei iistä kuin oosta, kun ei tuli se 2H jokin, niin. Ei löyty mitään parempaa siellä, niin ei noita tarvita. Ei eestä. Se on kiva, kun ei kerro yhtään, mikä noita toi nappula. Olisiko hiiren keskirunna? Oli. Sitten mitä täältä löytyy?
Täällä on joku chesti. Mikrofoni kivasti karta edessä, niin ei nää sitäkään. Dungeon map. Hienoa. Se tarvitaankin paljon, kun tää on melkein jo ohi. Täällä voisi olla se, mikä tuo makerin nimi olikaan, niin sen tavarat. Ei oo vaan pelkästään chesti. Mistä löytyy, kun taisi olla viikata. En mä kyllä kierisi tolleen niinku jonkun ketjun päälle jossakin pudotuksen luona, mutta no joo. Hei, rää. No työtä tehtyväksi. Nyt ei jäädä leikkimään minkään ketjujen kanssa. Tsup, parkkeera taas siihen. Näyttää pahalta. Juu, pistoli toimii noit vastaan näköjään hyvin. Oho. Käytti vähän lovella. Au. Ei sun pitänyt muuhun osua. Sun piti lyödä ohi. Au. Ei taaskaan. Huijari. Tässä sieltä herää, sinä heräsit. Laitaan ensin täältä pois. Noin. Saatiin siitä toi konstrakti. Sentinel-juttu. Noin. Tuossa saadaan ensimmäinen nopea pois tieltä. Siitä saadaan heti toinen tapettu. Oho. Noin. Vähän pitemmissä tommosissa tappeluissa piti käyttääkin tätä fokussia. Oho. Nyt oltiin just heitetty viikaten, niin ei voitu kierrättää tietenkään. Oho, täyttää selkää. Au. Pääs vähän. Oho, mennäs pois tuolta ja... Level up. Nice. Sitten chattyy vielä totta kai muutama tämmönen. Eiku jaa. Koimista champion. We are the champions. Mitä sä nyt teet? Et mitä?
Au. Kai se jotakin vähän teet. Noin. Se oli siinä. Eikö? Eikö vielä oli yksi näköjään? 20 sämpiä. Tämäpä hauska. Ja mulla enää nolla. Eikä kuolema tuli. Huomasin, että mulla oli enää nolla tuommoista. Tai yksi tuommoinen ihmeen hiilinpatoni. Alustakaan. Okei. Okay. No niin, jatketaan sitten. Eli juu, saatiin setupilu hoidettu. Reperform jouduttiin käyttämään ja vähän kaikkea muuta, mutta selvitti. Tästä Ravake Poweronit, meillä on Nomad Childressit jo valmiiksi päällä, niin käytetään niitä. Eikä nyt meillä on taas meidän peruskamat päällä, eli mä käytin sitä Angelic Skytheja siinä tappelussa. Siitäkin oli vaikea. Joo. Sitä löytyy. Tää löytyy vain rahaa ja joku shoulderit taas. Ok. Mikä on shoulderit tarttunut, mutta... No joo. Sitten tässä huoneessa. Ja tänne suuntaan. Ja ei mennä ehkä tonne noin kuin. Jaa. Minäkään sä et mut tästä niinku haluat menevä. Mä en tiedä, onko se seinän pitkä kato, mitä tapahtuu. Ahaa, tämmöstä. Ok, täytyy muistaa toi, että jos lähekkäin on seiniä, niin... Ne voi hyppiä tolla lailla, mikä tee. Niinku tossa on semmonen kasvi, se taitaa spawnata semmonen vielä. Onko vesiputoksen takana jotakin? Ei. Tästä taitaa päästä taas tällä. Jep. Täällä oli jotakin. Tunneko kartassa? Tällä kertaa healthipotionikka ei hyppinyt, kun joutui käyttämään muutama. Täältä löytyy ei mitään. Tos oikeesti. Täällä on tommosia ötököitä. Onks tää nyt pesä jossain? Ei näy. Kato, tää oli tämmönen. 23 tommosta. Täytyy kattoo sitten. Vulgrimetti jostakin ja katso mitä sit saa noilta. Noille. Katos. Siitä löytyi kompassi sille. Meidän kaverille. Alright. Nostan Found Part 3. Mä painan vahingossa F, niin se lupittu. Tuohon eteenpäin kattomiseen. Juh. Tossa on chesti. Kuten ehkä näette. Koska mä olin just avaamassa sitä. Sitten täältä löytyy jotakin. Mutta mitä? Täältä löytyy roskaa, täältä löytyy. Roskaa, roskaa. Rahaa ei ole ikinä roskaa, mutta... Tuota noin. Joo, sut varmaan pitää ajaa tuo hissi. Veikkaan vähän tällaista. Sä jäät siihen odottaa. Käydä täällä. Ja tänne. Katsotaan vähän ympärillä. Ei enää mitään arvokasta. Oho. Yksi yritys. Ei mennä sinne. Mennä sivuun. Ja noin. Päästi jäämässä. Sitten. Sitten, missä täällä on vipu? Jaa, et me sit tarvitaan tätä toista. Et me saadaan
toi tuot ylös. Ok. Niin sut ajetaan toho. Ja sieltä tulee tää ylös, sitten tää. Todennäköisesti tässä huoneessa on sitten kaksi sellaista paikkaa, eli tonne tarvitsee tämmösen jätiä tonne tarvitsee, juu. Ja on se tarpeeksi stronkkinoihin. Jos mä otan sut tähän, se avaa ton oven. Ok. Ja jos mä laitan ton tonne, niin se avaa varmasti ton tuolta. Veikkaa vähän. Eli sinut tänne. Näkää tästä tuossa vähän pitempi jakso. Nyt tehdään tää puzzle loppu ja sitten voitais laittaa tää jakso purkkiin ja jatkaa seuraava kerralla. Tuolla löytyy, tuolla on jotakin jännää, niin ja sinne pääsee. Varmaankin tuomalla tänne yksi semmonen jätti. Mikä toi tosta, mut ennen sitä me käydään tuolla. No voitais ottaa toi aarre tosta noin ja sitten laittaa osa purkkiin. Mikä se on semmonen kirjan sivu tais olla. Ja sä vaan tuut tästä mun mukaan. Menet siihen. Eikö ollut? Oli vähän huono oikareitti. Ei tuonnekään tosta auennu. Joo, me palataan sitä seuraa kerran Darksiders pariin. Se on moro.